Hei vaan taas kaikille. Kuten kuvasta näkyy, ostin uuden kameran, eli nyt päästään sitten todella lähelle näitä työkohteita, joka on hyvä, ja mä ajattelin vähän vielä puhua juottamisesta, koska tää on semmonen asia, joka ei suikaan ole kaikille selvä. Ja joskus on ongelmia juotoksien kanssa ja joskus ne menee ihan sutjakkaasti oikein, mutta mä näytän nyt, että miltä näyttää hyvä ja pitävä juotos. Ja ongelma on usein se, että jos on pakko juottaa johonkin isoon osaan jotain kiinni, koska isoon osaan niin häipyy sitten tätä lämpöenergiaa niin kuin absorboituu tähän isoon legoon, ja siitä juotoksesta ei tule pitään, jos kolvi ei ole mallia iso ja tehokas, niin kuin tää on. Ei välttämättä iso, mutta tehokas kuitenkin. Ja jos me nyt kokeillaan juottaa tähän, niin katsotaan, jos mikään jää kiinni. Näyttäisi jäävä. Eli tos meillä on juotos, joka on oikeesti kiinni siinä potikan kuoressa, eli se näyttää tolta. Ja kaikki muu on niin sanottua huonoa juotosta. Eli jos esimerkiksi sais tän pysymään aloilla, jos tää pinta on hirveän röpelöinen, niin sit se juotos on huono. Ja reunoistakin näkee, että onko se ottanut kiinni siihen juotettavaan kohteeseen kunnolla. Ja tässähän se on ottanut. Eli tän kontakti olisi hyvä. Ja tää nyt on semmonen juttu, vaan että jos nämä perusasiat on hakusessa, niin sitten ei kyllä mikään toimi oikein. Mutta jos se on tän näköistä, niin sit homma ei ainakaan ole juotoksista kiinni. Ei mulla muuta tällä kertaa kuin rock'n'roll.